Terve. Joo, päivää. No niin, minkälaista teet? Mulla on sellainen hyvin kiusallinen ongelma, suuhygienia, tai itse asiassa esteettinen ongelma. Että vaikka mä harjaan hampaitani 2 kertaa päivässä ja muutenkin pidän niistä hyvää huolta, niin ne on tän näköiset. Näytäs. No hammaskive. Joo. Se on ihan semmoinen perushoito, ei se ole mikään. Onko sulla mitään pakkoliikkeitä tai pelkotiloja? Ei. Onko se allergioita? Ei oo. No, mennään tuonne toimenpidehuoneeseen. No, saman tien. Joo, kyllä. Kiitos. Näistä tulee. Jätä vaan. Siihen vaan. Joo, ihan rennosti. Joo. Tosi kiva, kun näin nopeasti onnistui tää Hyvä. kiven poisto. No, sattuko? No ei itse asiassa. Oi että. Hei, näähän on ihan uudet hampaat. No. Oi, mielettömän hienot. Ei sikinä uskonut. Saanko mä nyt syödä ihan normaalisti? No, vaniljajäätelöä, maitoa, liitulakuja ja lunta. Ja viikon päästä ihan mitä vaan normaalisti. Joo. Moro. Joo. Hei, kiitos.